Ollut tosi hyvä ote. Tosi hyvä meininki ollut treeneissä. Pojat tekee tosi kovaa duunia ja rakennetaan joukkuetta. Nyt myöskin yksi ihan mielenkiintoinen testi maalivahti ollut joukkueen vahvuudessa mukana. Minkälaista pelaajasta on kyse? Joo. Nuori, mutta silti paljon kokemusta. Johtajatyyppi, erinomainen lähitorjuja. Ja jalalla pelaaminen, niin kuin nykymaalivahdin, niin jalalla pelaaminen on ihan hyvällä tasolla. Me on haettu semmoista niin kuin tämän päivän maalivahtityyppiä, joka olisi ulottuva, proaktiivinen ja olisi äärimmäisen hyvä havainnoimaan sitä peliä sekä hyökkäys- että puolustuspelissä. Hän on nyt tässä viettänyt sen viimeisen viikon KuPSin harjoitusvahvuudessa. Minkälaisen vaikutuksen hän on itsellesi tehnyt? No, kohtalaisen hyvin on vastannut näihin meidän asettamiin tämmöisiin yksityiskohtiin, mitä me haetaan, niin kuin just sanoin, näitä osa-alueita, niin hyvin on kaveri kyllä niihin vastannut haasteeseen. Että näyttäisi olevan erittäin kovalla asenteella mukaan. Niin kuin sanoin, niin maalivahtihan on se johtaja. Ja mä haluan, että tämä maalivahti on se meidän ensimmäinen hyökkäjä, kun me aletaan hyökkäämään, rakentamaan meidän peliä, mutta on myös se voittava maalivahti, joka tekee ne muutaman voittavan torjunnan kauden aikana ja sitä kautta pystytään voittamaan pokaali. Eli iso, iso rooli maalivahdilla. No, vauhti on tietysti kovaa ollut tässä näin muutaman vuoden tauon jälkeen, mutta edelleen kiva ottaa liikkuvia palloja kiinni ja hyviä jätkiä on jotenkin täynnä, niin mikäs tässä olisi? Miten oikeastaan nyt kaikki sai alkunsa ja miten päädytty tähän KuPSin treenivahvuuteen mukaan? No, KuPSilla oli maalivahdista pulaa, että osa on, jengi on kotimaassaan tällä hetkellä ja tarvittiin tämmöistä kokenutta ja lupaavaa maalivahtia, niin sitä kautta pääsin jengin messiin. Kuvaile itseäsi maalivahtina, minkälaista kaverista on kyse? No, ainakin kova äänenkäyttö, että sillä ohjataan puolustusta ja pidetään joukkue kasassa. Hei, vanhempi. Tehdään niin, että mä jatkan KuPSissa ja sä lähitapiorassa. Joo, tehdään näin. Me jatketaan myös KuPSin kumppanina tänäkin vuonna.